No niin, eli ensimmäinen jaksomme, joka on täysin kuvattu tällä uudella videokamerallamme. Tai no siis tämä on ensimmäinen virallinen jakso, joka on kuvattu tällä uudella videokameralla. Mä oon aiemmin jo tehnyt semmosen testivideon tällä kameralla, joka onnistui ihan hyvin ja jonka voi katsoa descriptionin kautta piilotettuna videona. AVC HD. Tämä AVC HD on Panasonicin ja Sonin yhdessä kehittämä tämmönen videokameroiden videotallennusformaatti. Mut sen sijaan, että se olisi niin kuin oma koodekkinsa, vähän niin kuin tämä H264, niin AVC HD on enemmänkin paketti. Eli se niin kuin voi sisältää joitain koodekkeja semmosessa omassa niin kuin kuplassaan, mitä sitten lukevat nämä videoeditointiohjelmat. Eivätkä niin kuin tietokoneiden käyttösysteemit suoraan. Ja mitä mä oon tässä hiljattain lukenut, niin AVC HD, niin se käyttää MP2, joka on siis MP4 tehottomampi ja vanhempi pakkauskoodekki. Ja muutenkin nyt kun mä mietin niitä vaikeuksia, mitä mulla on ollut tän kameran kanssa siinä ihan alussa, siinä entisessä videossa, niin tuntuu, että tää malli on vähän semmonen, se on ollut vähän semmonen poisheittotuote, että se ei ole niin kuin uusinta uutta, mutta kuitenkin vielä joillekin myytävissä. No olihan se nyt rehellisesti sanoen halvin mahdollinen, mitä mä löysin tuolta verkkokaupasta, mitä mä muuten haluaisin ylistää vielä tuossa jossain välissä. No miksi sitten tämmöiset digikamerat pysyy tässä AVC HD-formaatissa? Miksei niissä saa suoraa MP4-tukea? No mun teoria ainakin on se, että siinä on ehkä taustalla se, että näihin kameroihin ei ole voitu vielä lisensoida MP4 ainakin näihin poisheittotuotteisiin, jonka takia niissä ei mahdollisesti ole semmoista suoraa MP4-prosessointia. Yleensä nämä editointiohjelmat käsittelee tätä formaattia joko siten, että 1) ne tukee sitä suoraan, tai 2) ne käyttää semmoista transkoodausta, jolla ne muuttaa tämän formaatin niiden ymmärtämään muotoon ennen kuin sitä videota voi editoida. Windowsin käyttäjille tiedoksi, että ainakin Sony Vegas tukee tätä formaattia suoraan versiosta 7 lähtien. Ja samalla Adoben tää Premiere Pro. Wikipediasta löytää tosi kattavaa tietoa siitä, että mitkä ohjelmat tukee tätä formaattia editointiin ja mitkä pystyvät muuntamaan sitä MP4:ksi. Ja ainakin näyttäisi siltä, että Handbrake, se ohjelma mitä mä oon käyttänyt ja mistä mä oon puhunut aikaisemmin, niin se ehkä pystyisi muuntamaan semmoista lite-versiota tosta AVC HD. En mä koskaan muista miten se sanotaan. Mutta jos ylipäätään suunnittelette videokameran hankintaa, niin saatte varautua siihen, että tulee tämmösiä formaattikummallisuuksia. Helppoutta haluaville mä kyllä suosittelen ihan älypuhelinta näillä tiedoilla ja näillä kokemuksilla, mitä mulla nyt on. Koska ainakin iPhone tallentaa nämä klipit suoraan MP4, ettei tuu tämmösiä häslinkejä näissä. Ja mitä taas tulee 4K:hon ja suurempaan formaattiin, niin siinä on vielä tyytyminen pääosin tämmösiin kalliimpiin videokameroihin, eli kannattaa vaan vielä odottaa muutama vuosi tai vähän enemmänkin. Mut yksi juttu sentään on aina selvää. Pikseleistä saa maksaa. Ja jakson puheenaiheet päättyvätkin sopivasti, kun tuolla ilmeisesti alkaa sataa, joten näkemisiin, kuulemisiin, kuvaamisiin ja sovittamisiin ja oppimisiin.